Toinen erä, taas mennään. You change your thinking, everybody else does. Cause I'm a fighter. That's the way I'm made, Adrian. That's what you marry. We can't change what we are. Kyllä, mä ajan tänä vuonna koko kauden Legendsin sorasarjaa salaisen pääsponsorin väreissä. Mystinen hahmo Suomen ulkopuolelta otti yhteyttä, oli käynyt Kauhajoella katsomassa erikoismieshaastetta ja oli sitä mieltä, että Martelius vastaan Koskiniemi jatkuu. Ainut ehto, mulla on jyrkkä salassapitovelvollisuus tämän henkilön identiteetistä ja yrityksestä ja brändistä, kunnes toisin määrätään. Sarja alkaa tasan viikon päästä, eikä mulla edes vielä autoa, semmonen on kuitenkin tulossa. Tästä tulee jotain ihan eeppistä.